Heippa ihanat tuliörvelöt Indigo Ilves Tarotista. Tässä olisi teidän helmikuun viestit. Eli oinas leijona jousimies, nouseva kuu ja Venus. Noniin. Lähdetään katsomaan tästä teelehtipakasta. Miltä näyttää teidän helmikuu 2024? 28 soi päässä. Jos tuntuu, että tämä ei resonoi, tai vaikka resonoikin, niin kannattaa käydä katsoa sun nousevan kuun ja Venus-elementin tulkinnat. Sieltä voi olla info, mikä kolisee sulle paremmin nyt tähän hetkeen, tai täydentää tätä infoa, mitä täältä tulee. Muistetaan myös, että universumi ei tottele ihmisten keksimää aikaa. Että nämä voi olla alkukuun lopulle tai jotain siltä ja väliltä. Lähdetään katsoa. Kruunu. Honor and respect will come to you. Eli kunnia ja kunnioitusta tulet saamaan. Ehkä se voi olla ansaittu jostain työstä, saavutuksesta. Leijonaa. Time to act. Aika toimia. Te olette nyt kolmas elementti, kelle mä teen tätä helmikuun tulkintaa, niin on ollut vähän jokaisella sitä, että niin kuin täytyy nyt niin kuin action. Kuu. Changes in your life, eli muutoksia sun elämässä. Vaistinpannu. Trouble accusations, eli ongelmia ja syytöksiä. Joku voi käristää sua, syyllistää sua jostain, mitä oot tai et oo tehnyt. Mikä tää on niinku tratta? Suppilo, justiisasta. Period of frustration, lessons to be learned, eli turhautumisen aikaa. Oppiläksyjä opittavaksi. Tässä tulee se fiilis, että minkä takia suppilo. Se tuskastuttavan hitaus, se miten te menee tänne pullo, minne sä haudat, sä haluat saada näitä asioita, tunkee väkisin, mutta se ei mene yhtään vaan sen nopeampaa kuin mitä se tää antaa sinne mennä. Eli täällä voi olla tämmöistä kärsimättömyyttäkin olemassa. Ja kirves. Forces working against you, eli jotain voimia työskentelee sua vastaan. Eli joku saattaa ihan oikeasti olla vähän kuumissa paikoissa. Laita suojaukset kuntoon. Ystävänpäivä lähestyy. Se on 14. päivä, sen takia mä käytän tätä Dream Avenue-pakkaa, mikä mä sain lahjaksi, ystävänpäivän lahjaksi eräältä ihanalta tukijalta ja seuraajalta viime vuonna. En lue käänteisiä. Tuli örvelöille. Mitä viestejä, opastusta, neuvoja, ohjeita tulevalle helmikuulle 2024? Oinas, leijona, vesimies, jousimies, vesimies, jollakulla saattaa olla vesimiestä kartalla tai tekemisiä veskarin kanssa. Vesimiehen kaudessahan nyt eletään. Mitä viestejä mun tulijärjestelmille? Jotenkin vähän vinossa tämä kamera on ollut parin edellisen videon aikaa, mutta ehkä se ei haittaa. Lanttien ässä pakan pohjalla. Maagikko. Tämä tuli myös vesielementille. Sulla saattaa olla vettä kartalla tai voit olla tekemisissä veden kanssa, mutta en pakota. Antakaa nyt, kun mä hässin näitä. Noniin. Maailma. Ja maljojen seiska.
Uusia ovia aukenee, uusia tilaisuuksia, kullanarvoisia tilaisuuksia. Se oli posti. Joku saattaa saada postissa jotain viestiä, kirjettä tai lahjaksi jotain. Ääset on joka tapauksessa aina lahjoja ja siunauksia. Eli tämä saattaa olla joku materiaalinen, vaikka niinku palkankorotus, joku tämmöinen yllättävä rahantulo. Tai se voi olla avainnippu uuteen kotiin tai työpaikkaan. Tai sitten se vaan, jota mä näen sen aina siemenenä, mitä sun pitää hoivata ja huoltaa, kun sä isket sen sinne maahan. Ja työskennellä ahkerasti ja rakastavasti sen kanssa, että sä voit jonain päivänä syödä sen siemenen hedelmiä. Maagikko eli luomistila, tässä me nyt ollaan. Sulla on olemassa kaikki elementit itsessä ja ympäristössä, että sä voit luoda sun elämästä oman näköisen. Sen näköisen, kun sä haluat olla. Sen näköisen, kun sä haluat, että se elämä on. Tämä meinaa asioiden manifestoitumista. Mä luulen, että sä itsekin hoksaat tai huomaat, jos et vielä, niin ehkä kuluvan kuun aikana, että sä oot oikeasti ehkä jonkinnäköisessä flowssa. Ja tää lanttien S, mikä se on, se tulee auttamaan sua. Sen ei tarvitse olla, moni jää odottamaan näissä S:issä, vaikka lanttien S:ssäkin jotain isoa ja hienoa, jotain lottovoittoa tai ylennystä. Se on monesti jotain paljon pienempää ja näennäisesti huomaamattomampaa. Ja siksi meidän pitää ottaa kaikki, niin isot kuin pienet lahjat ja siunaukset, huomioon ja katsoa, mitä me voidaan niistä kasvattaa. Siemenkin näyttää suhteellisen mitättömältä ennen kuin sä nakkaat sen maahan ja annat sille vettä, aurinkoa ja hoivaa ja työstät sitä, kunnes lopulta se kasvaa ihan upeaksi puuksi. Maailma. Jotain on nyt tulossa päätökseen tai jotain on päättynyt. Tämä voi mennä kirjaimellista valmistumista, tämä on menestys. Sulla on vapaus nyt mennä sinne, minne sä haluut. Kuu täällä, se puhuu muutoksista elämässä. Asiat ei ehkä pysy samannäköisinä, miltä ne nyt on näyttänyt, enää kovin pitkään, ainakin jollain elämän osa-alueella. Mä haluan meinaa sitä, että sä tulet näkee, että mitkä valinnat on johdattanut sut tähän. Ja sulla on nyt se näkökyky sieltä ylhäältä laajalta. Sä näet kaikkialle ja sä voit täten sitten pohtia ja valita sen, että mitä sä teet seuraavaksi. Mikä on seuraava suunta? Täällä on kuitenkin olemassa maljojen seiska. Se saattaa tuoda hämmennystä. Täällä on valinta, valinnan vaikeus ehkä. Joku asia ei näyttäydy sellaisena kuin se ehkä oikeasti on. Johtuen olosuhteista, johtuen sun omista peloista tai odotuksista tai jonkin värisistä laseista, mitä sulla on silmillä. Mä katson koko ajan tätä kuuta, noita pilviä, mitkä leijailee kuun yli. Ja maljojen seiskassa on myös semmoinen utuisa fiilis, eli jotain, mikä saattaa peittää, että sä näet asioiden ja tilanteen sen todellisen tolan, niin kuin reality check. Ja maljoseiska voi aiheuttaa myös junnaamista, viivyttelyä näiden valintojen äärelle. Tarkennellaan. Maagikko, miksi olet täällä? Maailma ja toi kruunu. Kunnia ja kunnioitus tulee sulle. Eli jonkinlainen saavutus. Asema. Maagikon tarkentaa miekkojen kuningatar. Kynsi jää kiinni. Miekkojen kuningatar. Edelleen ilmaa, kaksesta vaikka vesimies. Voi myös mennä tätä vesimiehen kautta, missä me ollaan nyt. Miekkojen kuningatar
on rehellinen ja aito itselle ja muille. Hän tietää oman totuuden ja pysyttäytyy siinä. Hän ei pelkää sanoa asioita semmoisena kuin ne on. Se ei meinaa sitä, että se on ilkeä tai vittumainen. Joku voi sanoa perustella ilkeyttä sille, että mä oon vaan rehellinen. Et sä oo rehellinen, sä oot vaan vittupää. Koska miekkojen kuningatar, hän osaa sanoa asiat jämptisti, itseään kunnioittain ja toista osapuolta kunnioittain, ilman että sä satutat ketään. Hän osaa sanoa ei, hän osaa sanoa kyllä asioille, mitkä hän kokee, että häntä palvelee tai ei palvele. Eli sä tulee maagikon kanssa, eli sä luot nyt hirveästi sun sanoilla, sun puheella, sillä että sä olet autenttinen, aito itsellesi, omalle polullesi, omalle sydämellesi. Sitä, että sä et anna sun äänen hävitä minnekään. Täällä on tää leijona, täällä on tää kruunu, time to act ja kunnioitus, mitä sä tulet saamaan sun osaksesi. Jos sulla on ollut vaikeuksia joskus saada sun suuta auki, tai sä oot puhunut sanoja, mitkä on ristiriidassa sun haaveitten kanssa, tai ne on ollut epätosia tai epäaitoja tai laimennettuja, niin nyt tää maagikko sanoo, että ei, sun täytyy tiedostaa se, että mitä sä sanot, sä luot. Jos sä sanot, että no en mä nyt osaa, tai en mä pysty, tai mä oon vähän tyhmä, tai tälleen, niin sanat, ääni värähtelee ilmassa. Värähtely on energiaa, kaikki on energiaa. Ne muokkaa tätä meidän todellisuutta. Ja maailma toimii meidän peilinä. Se heijastaa takaisin sulle nämä sun sanojen värähtelyt. Eli älä väheksy ittees, älä pienennä ittees. Puhu, että mä osaan, mä pystyn ja kykenen. Kato, mitä tapahtuu. Maailma. Hänet tarkentaa lanttien nelonen, ja tämä nyt saattaa puhua jonkinlaista asemasta. Ja voi olla, että ympärillä saattaa olla kateellisia ihmisiä tai joita vituttaa tämä, tai jotka haluaa ehkä estää sitä, tai tämä uusi asema tai tilaisuus vituttaa muita. Lanttien nelonen on sikäli, se on ihan mukava kortti. Se meinaa taloudellista turvaa, vakautta, viisautta, sijoituksia, statusta, sosiaalista, taloudellista asemaa. Joo, sä oot ehkä, joku ehkä valmistunut johonkin, joku on koulusta tai saanut ylennyksen tai saanut jonkinlaisen viran tai jotain. Se resonoi jollekin, mutta lanttien nelosen kanssa tulee kuitenkin aina se varoitus sieltä, että se on sikäli aika 3D-kortti, että sen kanssa monesti unohtuu sit se henkisyys, että kaikki onkin lopulta vaan sitten kyse siitä statuksesta tai rahasta tai se, että mulla on hienompi auto kuin tolla ja hienommat kengät kuin tolla. Että me mitataan tavallaan meidän oma ja ehkä toistenkin arvo tai status tai arvokkuus siinä, paljon niillä on rahaa tai minkälaista autoa ne ajaa. Tai mitä ne tekee työkseen ylipäätään. Lanttien nelonen kannustaa myös päästämään irti. Se, mitä sä pidät pelolla, menetyksen pelosta väkisin luonas, niin se ei ole siinä oikeutetusti. Se ei sen oikeutetusti kuulu sulle. Jos se ei pysy pitelemättä sun luona, niin silloin se ei ole sun. Jos se pysyy pitelemättä sun luona, niin sit se on sun. Maljojen 7 tarkentaa lanttien 8 ja lanttien 9, eli täällä on nyt tätä työtä. Työskentelyä, niin kuin sanottu, tää on joku ihana tilaisuus, mikä sulle tulee, mitä taas se sun tilanteeseen on. Niin kuin sanottu, sä et voi vain sen kanssa olla ja ihmetellä, vaan sä työskentelet sen kanssa. Lanttien 8 meinaa työstämistä, ahkeruutta, työntekoa. Jonkin asian panostamista, sun itse, oma itse, ura, ihmissuhde, whatever. Ja sitten tässä on se lanttien 9, kun sä pääset nauttimaan henkilökohtaisesta menestyksestä, eli syömään lopulta sen puun hedelmiä, oli sitten päärynä tai banaaneita tai mitä tahansa sä haluatkin vetää sitä puusta. Sulla on asiat hallinnassa. Sä seisot tukevasti omilla jaloilla tietäen, että mä oon saanut tämän aikaan. Tämä kruunu täällä, se voi olla myös sun oma itse ansaitsema tänne.
että mä oon tehnyt tän itse. Ja se kunnioitus oma itteen kohtaan. Marjojen seiska, sun täytyy työstää. Sun täytyy nyt nähdä rohkeasti, mikä on tämän asian tai asioiden todellinen tola. Mikä on totta ja mikä ei. Mikä on illuusiota, mikä on pelkoja. Mikä on toiveajattelua. Ja mitkä on faktat. Sun täytyy työstää tätä ja nämä valinnat. Älä jää pysähyksiin sen pelon takia, että sä pelkät, että sä valkkaat huonosti tai väärin, vaan työstä. Sä tuut nauttimaan niissä sun urheuden ja työn hedelmistä ihan varmasti pian. All right, katsotaan langenneista enkeleistä teille vielä viestiä. Tuli ärvelöt. Oinas leijona jousimies, aurinko nouseva Venus. Helmikuu 2024. Mitä viestiä mä tuli ärvelöille? Läksyjä opittavaksi, turhautumista. Marjojen seiska on täällä opettamassa läksyjä. Lanttien kasi meinaa, että me työstetään niitä. Me opitaan, opiskellaan koko ajan. Enkeli Aim, upheal, eli mullistuksia. Numero 57, 5 plus 7 on 12, 1 plus 2 on 3 laajenemista. Elementti vesi, planeetta Venus. Turbulenssi uhkaa häiritä sun elämääsi, mutta se voi tuoda hyötyjä. Lopussa tai lopulta. Turbulenssia, mikä tulee niin kuin siunauspalepuvussa periaatteessa. Ei voi sytyttää tulista älykkyyttä ja ymmärrystä ihmisissä, joita he käyttävät muuttaakseen maailmaa. Heillä on tapana tehdä se niin brutaalisti, että he saattavat jättää jälkeensä hävityksen jäljet, mikä toisten täytyy siivoilla. Tulee tämmöistä indikoenergiaa tästä vähäsen. Mutta hävitystä. Voi olla, että täällä on joku, joka aiheuttaa hävitystä. Olitko sitten sinä tai joku muu, mutta joskus meidän täytyy hajottaa ja hävittää asioita, että me voidaan rakentaa tilalle uutta. Mikä kortti tulee mieleen? No tornikortti. Eli joskus täytyy rikkoa, murtaa alas, repii alas jotain, että sitä todellista transformaatiota ja muutosta voi todella tapahtua. Eli jos jonkinlaista hävityksen kauhistusta onkin, niin tiedä, että se tulee olemaan sulle jo lopulta hyödyllistä sun korkeammaksi parhaaksi. Että tiedätte, sellaista teidän helmikuulle. Kertokaa, mitä fiiliksiä tämä herätti vai herättikö yhtään mitään. Laittakaa peukkua, jakakaa video ja pistäkää kanava tilaukseen. Sitä on mulle hirvittävän iso apu. Eikä maksa sulle yhtään mitään. Meillähän tuli nyt tämä 4000 tilaajaa täyteen. Kiitos tuhannesti teille siitä. Mä teen piakkoin, kunhan ehdin, niin sen virallisen videon tuohon ja samalla sen arvonnan. Eli arvotan tilaajien kesken
toi ilmainen tarot-tulkinta multa. Tosiaan pistäkää seurantaa mun Instagram, TikTok ja Facebook, Indigo Ilves Tarot, koska mä en ota tällä hetkellä vastaan virallisesti tai varsinaisesti tulkintatilauksia. Mutta Instagramissa erityisesti mä ilmoittelen, jos mä otan välillä yhden tai kaksi tulkintaa, niin nopeat syöhitäät, kattokaa mun tarinoita, niitä mä ilmoittelen niissä siellä yleensä. Me nähdään taas, pitäkää huolta, ootte rakkaita. Moikka!